Tähän 800 metrin juoksuun on löytynyt kyllä kovia kavereita ja todennäköistä on se, että Vili Rotis numero 13 ja Josef Tengelei numero 14 saattavat olla tämän juoksun jänikset ja Juha Kukkamo mukana suomalaisen juoksijoista siellä ja Wilson Kirva, joka juoksee numerolla 7. Virolainen, joka viime vuonna yllätti koko porukan voittamalla täällä stadionilla, mutta Kirva on esittänyt kyllä vahvaa kevätkuntoa. Ja tosiaan ennätys hänellä 1.45.70, se on viime kesältä ja siitä hän on jäänyt vain 25 sadasosaa. Sitten kolminkertainen maailmanmestari kenialais syntyneen Wilson Kipketer, 29-vuotias ja nykyisin Tanskaa edustava juoksija. Maailmanmestaruus 1.41.11, se on juostu 3 vuotta sitten ja 1.42.27 oli myöskin viime kauden maailmantilaston ykkösaika. Kipketerillä oli viime kauden 2 parasta aikaa, kakkosaika 1.42.57, joten hän hallitsi myöskin maailmantilastoa viime kaudella mennen tullen. Mutta niin kuin sanottu, se kruunun olympiavoitto tietysti puuttuu, kun ei ole ollut mahdollisuutta vielä edustaa Tanskaa omalla urallaan olympiakisoissa. Niko ja nähtäneen nyt myöskin täällä stadionilla. Ja sitten numero 9 Bernard Lagat, kenialaisjuoksija. Eli tonni vitosen viime kauden maailmantilaston peräti kolmonen, 3.30.56. Todella kova meniä ja siinä Burundin Patrick Duvimaana, tuore Yhdysvaltain yliopistomestari, ja Juha Kukkamo on kyllä kovassa porukassa nyt myöskin Wilson Kirvan kanssa, 24-vuotias Keuruun kisällinen juoksija. Ja sitten Josef Tengelei numerolla 14, siinä on koko porukka ja hurjaa sakkia on tosiaan. Kun ajatellaan, millaisia tuloksia nämä miehet ovat juosseet, millaisia saavutuksia heillä omalla urallaan on. Ja nyt ennen kaikkea seurataan ja katsotaan sitten, millä tavalla Kipketer tämän homman hoitaa. Mies, joka on ollut itsevarmuus kaikissa niissä kilpailuissa, missä on todellista venymistä vaadittu. Niko Mocepon, saksalainen, joka on arvokisoissa yhteensä 7 kertaa ollut 5 parhaan joukossa, eli hakenut sitä tavallaan sitä viimeistä ponnistusta myöskin sitten aivan sinne mitalisijoille saakka. Onko se sitten tänään se paikka, kun Mocheponkin pistelee tässä porukassa kovaa vauhtia? Se nähdään nyt ja ennen kaikkea seurataan, millä tavalla Wilson Kirva tässä menee, koska hänen kannaltaanhan tällä juoksulla sikälikin jo merkitystä, että aina on syytä palata myöskin Suomen ennätykseen 1.44.10, joka Ari Suhonen on jo juossut vuosia sitten. Ja seurataan vain sitten, miten tämä vauhdinpito onnistuu, koska tästähän tämä homma lähtee käyntiin, eli että vauhdin jako on oikea. Ja sitä paitsi Wilsonin pitää oppia juoksemaan näitä juoksuja myöskin siksi, että tällaisia eriä saattaa tulla esimerkiksi olympiakisoissa. Ja kun kovimpiin GP-sarjoihin välttämättä ei aina kuitenkaan pääse, niin kokemus on arvokas. Josef Tengelei ottaa kärkipaikan itselleen ja Kipketer seuraa siinä tuntumassa hyvin. Ja Tengelei hoitaa oman urakkansa, onko se sitten 400 metriä, jonka jälkeen 600 metriä vetää seuraava jänis. Ja näin mennään. Mennään 49-63, eli mennään kyllä sellaista, sanotaan suht hurjaa vauhtia. Hurjaa vauhtia, kyllä, näin voidaan sanoa ilman muuta. Ja Kipketer on ottanut muutaman metrin eron, mutta edelleenkin ryhmä pysyy suht hyvin kasassa. Siinä on numero 7, eli Wilson Kirua tällä hetkellä todella hyvissä asemissa, aivan siinä Kipketerin tuntumassa. Ja tällä tavalla sitten Kipketer oikeastaan vielä seurailee, katselee tilannetta, että millä tavalla tämä homma etenee. Mutta Kirva on nyt juossut rohkeasti, on erittäin hyvin tässä kärkituntumassa mukana, mutta jaksaa sitten loppuun saakka. Kipketer on kyllä ylivoimainen. Hänen askeleensa on lennokas, kun hän on juossut tämän reilut 700 metriä, tulee täyteen juuri nyt. Aivan ylivoimaisen lennokkaalla askelalla hän tulee. Kirva taistelee siellä kakkospaikasta vielä, mutta Kipketer on täysin ylivoimainen. Juoksee hirmuisen ajan myöskin tällä stadionilla. Viimeiset 10 metrit ja Kipketer tulee ja voittaa, tekee hurjan ajan. Ja sitten käydään kovaa taistelua kakkospaikasta. Ja näin Wilson Kirva ottaa kakkospaikan. 1.44.27 on Kipketerin voittoaika. Eli vähän tällainen soolojuoksu siitä tulee tanskalaiselle, mutta joka tapauksessa erinomainen aika tällä stadionilla. Ja tämän kauden maailman kärki, joka on David Leleillä, 1.43.97, se pysyy edelleenkin voimassa. Mutta Wilson Kirva, joka purjehtii kakkoseksi, juoksee noin 1.46.50. Kyllä, näin suunnilleen minun kelloni näyttää ja se toivottavasti on ihan oikeassa tällä kertaa, eli lähellä kauden parastaan aika hurjavauhtisessa juoksu, koska pitää muistaa se, että kyllä kun ensimmäinen kierros mennään alle 50 sekunnin, ja vaikka se oli vauhdittain, eli jäniksen juoksema, niin pääjoukko ei ollut kuin askeleen päässä. Niin kun mennään alle 50 sekunnin, niin se on kyllä tässä vaiheessa kautta. Se on sittenkin liian kova avaus näille muille, ja sen takia pitää ymmärtää tämä toisen kierroksen pieni hiipuminen jopa Kipketerin kohdalla. Hänellä vaikutti myöskin se ylivoima, jolla hän tämän juoksun hoiti, mutta
Molemmille erinomaisen hyvä kilpailu. Ja kuinka monta päänahkaa Wilson ottaa tässä juoksussa? Se on tosiaan kova juttu, koska siellä on maailman huippumenijöitä. Ja se tässä myöskin on tärkeää, että hän juoksi taktisesti nyt hyvän juoksun. Koko ajan siellä kärkijuoksijan takana, se on yleensä aika hyvä paikka. Ja hän on monta kertaa aikaisemminkin näyttänyt tämän hyvän taktisen osaamisensa. Kyllä jatkuvat ensi viikolla. Hirvason komertaa ennen Finland Grensäker. Uhan jöde överlägset. Uhan jöde före Kjellberg. Uhan jöde före Saki. Between 141 and 145, how big, how huge is that difference? It's not a big difference because I say, you know, even me, I was running for many years, 146, 145, almost, I stayed with 145 for almost 3 years. Mm-hmm. And then after that, so, you know, when the door is open, it's open. And mm-hmm. I say, it's only to keep working on it, training, mm-hmm. to not run away from the thing. So I say, it's not something is going to happen for one night, you know, you need to build it until you reach the top. And this, you know, sometimes it takes many years, but, you know, it's different way to tackle the problem because I know it's a problem to do it, but with the support now, because I see him now is getting more support in Finland, so I think he's going to do it and he's mm-hmm. going to run fast also. But if you see in Kenya, we have many good runners coming up every year. Mm-hmm. So it's really getting really competitive in the world and it's coming up every year. Yeah. So it's really getting really competitive in the world, and so the only thing is to keep on trying, and then if he's decide to change to 1500, maybe it's a little bit easier. But I mean, mm-hmm. for him, you know, he had all the chances, because I had all the chances when I went to Denmark mm-hmm. to break the national record, to do all these things. But if you are a Kenyan person to break a national record, so you have to run 142.28 to have a Kenyan record or to be a Kenyan champion. Mm-hmm. You have to run under 144 to be a Kenyan champion, but now he can be a champion. He can get satisfaction of sports without being an Olympic champion or world champion, but he can do for the nation. He's breaking the record all the time. And this, I say, is the positive thing for him. It's more to say, I'm not good, because he's number one in Finland. He's champion from Finland. And then in Kenya, we have many people, they haven't been in even district champion, because we have many runners. So, but for him, he has a big advantage. He has a national record in Finland, maybe. Mm-hmm. Or he's still... Who is having a national record? Harri Suhonen. Okay. But Indo, I had this year. Not to see it in a negative way, because life is not smooth all the time. We need to fight. Iltaa.